tota, eikä saada mies sopimaan tuohon kelaustuoliin. Siinä tulee varmaan ensimmäinen hiki. Että, tota, niin. Sitten radalla katsotaan lisää hikiä. No kyllähän siinä, jos Lepeille häviää 6 sekuntia jo 30 metrillä, niin kyllähän se kertoo, että kuinka nopeimmin tuo on. Ja kyllä se on mukava oli vähän niin kuin kilpailla yhteislähtönä ja sen kokeilla omia kykyjä. Että numerorappu rintaa ja kilpailu päälle, niin kyllä minä uskon, että vaikea se on kysyä siinä omalla radalla. Että sen verran haastavaa se on, mutta niin yllättävän hyvin se lähti kulkemaan. Ja tietenkin kun sitten sai vauhin päälle, niin sinä tunti vähän miten sä oot työnnyt ja nämä menemään oikein. Kyllä mä olisin huomannut, että sä oot paljon nopeampi kuin minä, niin minun pitää keksiä tämmönen samanlainen pikku kisa tähän väliin. Kumpi pääsee lähemmäksi 2 minuuttia ratakierroksi? Omaan tahtiin, kumpi pääsee tarkemmaksi, se on voitto. No mun mielestä tollaset niinku kilpailut ei oo niinku mistään kotoisin henkilökohtaisesti. Tota, nää keijasmiehet on näköjään vähän tällaisia, että tota, niin, tahtoo keksiä omia kisoja ja sääntöjä. Piti aina vähän kottiin päin vetästä, että jos myös olette 200 metrin kisalta kumpiko tota, olisi nopeammin sen mennyt, niin kyllähän se olisi ollut ylivoimainen voitto Lepeille. Niin piti keksiä tämmönen keijasmiehen soveltava harjoitus kautta kisaa, niin se oli oikein mukava kisa. Ja nyt jotenkin rupes niinku kahvihammasta kolottamaan ja vähän pullaa tekemään mieli, että mitenköhän se olisi, tarjoisikohan se Lepeille kahvit ja pulla. Helpummin meni kuin viime kerralla.